Mä ostan kiitti. Joo, mä Kiittis makat. ostan P250, koska pääs meni vähän liian kallis. Ja mä kuvaan nyt. I go B with Nassim. Mä kuvaan nyt. Millä resoilla? No, samalla kuin sä. Vai eikö mulla, onks mulla... En mä muista mitkä mulla on. On mulla samat kuin ne on. Raps. It's B, it's B, it's B, it's B, it's B, it's B, it's B. Thanks, dude, thanks. Siellä on yhdellä 53. Ninja. Jos sä teet sen. Lol. Ai vittu, sain morasta selkeä. Mä otan... Mä en osta niitä. Don't buy pistols. Silver tiimi. No, Noilla on silveri. Noilla. Menee A-tyyliin. Varmaan ihan hyvä, että... Onko se B? B-shortti. Jos mennään täällä oikein. joo, pitis. Tekki. Ootko sinä Hei, pommi on Tero, tää short. Tero basen pitti. As, Se pommi oli. Tommi oli tossa. Niinkö? B-midi. Ei ollut, mä olin siellä, mä en nähnyt pommia. No siinä missä kaikki muutkin oli. Okay, me and Massine go B and you stay A. A Prolex go bank. And you to... A Prolex go bank, me and Massine go Don't B. speak English. I'm speaking English. Throwing a grenade. Flashbang. Smoke. Se on. Joo. Rushing A. Okay. I'm on C-base. Going A. Fire in the hole. Tulee nyt. Boat's coming. Pankit. Saitella. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Bomb has been planted. Oikein. Longille yksi. Siellä oli, mä näin. Vasan. Mä tein tohon 5-6. Ja toiseen 5-3. Ja mä sain kummatkin tapettua. Tässä toisen sain tapettua. No. Ei tee mitään. Kuka täällä osti? Ei kukaan. Mikä se on se, mikä... tuo asettaa eteenpäin, niin mikä se on? X, Y vai Z? X. Kai. Y on ainakin ylemmäksi. Ei se on X, se on Z. Okei. Z on se joo, mistä se on sitä lähemmäksi. Laying down smoke. Shortis yksi alhaalla. Short one, 24 HP. Be short. Kattoo tyyli sen smokeihin tällä kertaa. Longilla yksi. Miksi sä kotit Ninjaa? Koska miksei. No, siksi sillä oli 1v4. Kato, mä en huomannut, että siellä on... Yksi kuoli saman tien.
No, Tai don't siis... take, please. Oh, I need to take it. Otanko? Hey, Verden, you're team bottom, so could you please give me AVP? Okay, no. Thanks. What the fuck you are shooting me? I told you I don't take. Masu edelleenkin kaikki ampuu, jos sä viet jonkun aseen. Ei ammu. Ei se ole reilu. Se on reilua. Shortissa 1 B:llä. Menee B, Masu. Eiku, Masuku. Ai jaa, pommi menee sitten Soolan yli, A. Ei long last one. Ei. Pompis on. Going plant A. Planting A. Good. Go take A, Nice. please. Can you give me Nice, AK? nice. Zeta tuo sitä ylemmäksi. Thanks dude. Y. No, se oli Y. I'm gonna play upper on A. Hyppäsin tän violetin päällä vaan. Throwing fire. Okei, siellä on 1 heaven. Mä jään tänne. Granate. Mun ping. Shortti. Planttiin jonnekin, kuuli. Tästä mä kuulin väärin. Ei ainakaan mun mielestä plantin vielä. Kuulin väärin. Smoke. Joo. Shortis 1. A-sortissa tehty 28. Flashbang. Pysy alas, Masu. It's A. A ehkä. Taitaa olla A. Masu! Okei, sulla on AK. Pysy B, Masu. Throwing smoke. Jos on A. Jos on A. Toivottavasti tuo smoke ei kusassu kauheesti. Näitä flash, näitä He's flash. small. I threw flash, don't look. Calling flashbang. Flashbang. Calling flashbang. Mä tekin takaa. Oh shit. Oh shit, I did pikolongi. Masu. Hyvä. Nice. Good. Nice. 3 laimea vai 4 laimea ilmeisesti. Että ainoa. Voiko sä heittää mulle Masu AK vai haluatko pitää se? Mä pidän. Tai no mä voin heittää sulla joo. Muistakaa, tää ei saa olla haasteissa liian tasainen, koska sitten ne voittaa. En sanois. Tää on mun mielestä aika T-mäppi. No munkin mielestä aika ihan semi, mutta ei silti kuitenkaan. Sinne go B and Prolexi again go bank. And you two, Timo and Verden, can you look A long and A Se short? vähän aikaisemmin, koska mun piiskari on pankki. Mä sanoin sitä kouti. Ja mä sanon, oho, ups. Short, Mä heaven. short, Mä heaven. short one. Hei, siinä pomppii. Ai, vittu mä sanoin, että siitä pomppii. Miksi et sä tee asialle mitään? Flashbang. Häh? Flashbang. Siksi, koska mä en oo Usko saanut boostaa, alas. usko boostaa, boostaa. Bomb, come on, come to bed. Ei, kun älä, To the bomb. älä. I have low HP. No joo, boostatkaa toinen silleen, että te näette siihen saitille. Boostatkaa toinen, että te näette saitille. Boostaa. Oskuu. Mä ehkä tapan tänne. Grenade out. Hyppää. Liks? Juu. Kyllä, Dude, I have low HP. Shortis oli. tehty yhteen. Hit and short, it's B.
Ehkä. Last 150 HP. Jos Vyrden kuolee nää hävit. Joo, nää hävit. Ei hävitty välttämättä. Side. Coming A. Heaven. Ei joku kato. Left. It's going A. Don't go, don't go. Don't go. He doesn't have to plant the bomb. Good job. Niin Lexi hävittiin vai? I told you the bomb was down on shot. No. Ei hävit. Okay. Can I buy AVP? Mä ostin jo. Voitko heittää mulle, mä heitän sulle M4? Mä vedän yhden runin aloitella. Heitä mulle upsi. Tossa on upsi. Osta M4 vaihota, mä yritän enter-fragää tuolta yhden. Mä ostan naatit. Joo. Näkyykö teillä yksi Katsotaan vieväri? tää alhaalla, niin hyppää sitä alas jos on. Näkyykö teillä yksi vieväri? Joo. Kato shorttia, mä katon tunnelle. Vaihto. Mä jaa. Eikö mä jaa? Se on kyllä A. Niin on. Mä sotuu. Täällä on 2 ainakin B:llä. 3 B. Ne on B. Uskokaa nyt, ne on B:llä. B-plantti. Joo. Täällä oli 2 aalletta. Hyvä. Mä Olisiko sanoin, me että naatit Heaven? pittiin. Tää siis tonne. Mä flashasin. Heavenin alla. Ota AK. Aha, mä hittasin sitä aika paljonkin tosta. Pitti viikko. Se on tyyli jatkunut. 8. Def. Nice. Haista avi sieltä oikealta Heavenin alta. Tiedät kyllä. Haluatko sä Asimovi? En mä tiedä, meikä. Voit ostaa IT, että mä saan naatit ja pislo. Missä sä olet? Täällä takana. Älä heitä tähän eteen. Don't take it. Don't take it. He's drowning. Okay, thanks. Mä heitin se sulle. Juu, mä tiedän. Vittu. Älä sano niille kiitos. Oh. Ai saatana. Yeah, one short from. It's B. I bet it's B. Bro, one of the shots, I have 30 HP. I'm not staying here. Leksi, tuu tänne. Leksi. Go heaven. Lol, ei. One guy B, at least. Siellä on tossa shortissa. Yeah, it's B. I bet it's B. One is A. Heaven, te ootte siellä alla. Me ootte. Go B. Ne taitaa tulla A. Feet. A, sorry. Osku, Heaveni. Tuu Heaveni. Joo, mä oon. Tänne. Se on tuo oikealla vähän. Se on niinku tässä. Mennään vaan. Se on patchat. Oho! Mikä rekamera? Ei tehty yhtä. Ai. Noin, sä kärkät. That was so close. Very nice. It was like one. Mikä mora silloin? Second. Can you give me Second. Leksi, heitä mulle api, mä annan sulle M4 vai piiskari vai mikä sä haluat. Mikä mora silloin? Oh, can I give you? I have
not enough money. Osku, mikä mora sillä oli? En mä nähnyt. Joku kutti. Mä en kattonut. Masu, toi oli helvetin lähellä, eiks ollu? Joo, mut mä tavallaan kusin ton runin ja tavallaan pelastin, mut No, vähän kumpaakin. Se ihan koska mä lähdin haastaa moralla, mä kusin siinä, mä olisin voinut saada sen alas, mut one guy B. It's A. Okay. I can hear someone. shorttiin tulee. Me heaven. No pysy elos. I go B heaven. Mut älä mene sillä lailla, että ne näkee sut tuolta vitun Mä tein Ripulipaikasta. Mä näen, mutta mä näen vaan shorttia. Mut silleen, että ne ei näe, jos ne hyppää tosta boostista. Onko se kukaan alla? Is there anybody on A? Tuo ei ole meidän. Minä. Yeah, it's A. Fuck, she's raping me. Mikä? Last one A. Eihän oo, kun niitä on tuo yksi sortis. Eiku jaa, niitä on enemmän. Mitä? Ampuu vähän kovaa vittu. PP Pisonilla sortis. Info by Prolexi. Okay, thanks. Heittäkää naatti. But not all. Se on sortis. PP Piskarilla. Pitti, varo pitti. Bombs on side. Eikö se kato shortti? Olisiko vaan frag-huntan? Ihan selvästi. Lol. Okay, they have two bots. GG. Done. Anybody needs drop or M4? We're done. I can give you M4. Take it. Somebody take it. Okay. Mä menen heavenin taas. Joo, mä vittu. Vittu vois Mä teen ruveta silleen, että menen pelaa. vaan shorttiin, että muut ei näe mua, jos on pitissä. Ei vaan mene sillä lailla, että jos ne jump boostaa, niin kuin ne on joka runi tehnyt, niin ne ei näe sun. Joo, siis mä teinkin silleen. Mä katon tuot. Sorry. Heitä smoket shorttiin sittenkin. Ei mulla ole naatteja. Me on. Cheating. Joo. Definitely cheating. Mä pysyn täällä. Going in. Ai! Täällä oli yksi. Älkää vaan menko pommille. Ne kato voi rotatee. Hei, mä kuulen alla-askelia. No. Mä pysyn vielä B:llä vähän aikaa. Nyt tuli tommonen smoke tänne. Sonaa, tutu. Joo, mä tuun. Viettele vähän aikaa. Mä tuun pankki. Jos ne on planttii B, niin mä raiskaan sut. Irli. Joo. Mitä vittu? Urban ei ole peppureikään sitten saa näköjään. Oh, kyllä. Mä flashan oikein kunnolla. Ai vittu, flashasit muut. Sori, kultsi. Me saitil mä jää hunttaa joka tulee takaa. Voi olla sortti, koska sortti plan. Nice. Mitä vittua, Masu? Takana. Ei oo heaven. Ota avi. Tai... Joo, ulos. Mennään maa ihan persauki. Missä oot? Täällä takana. Mä heitin Lexille. Leksi, heitä tänne. Can someone... Sorry. No. No. No niin, nyt mä oon silleen niinku neutraaleilla tuo ihan hyvä. Pistol or something. Nate's pistol. It's worth it. I bet you. Mä menen sorttiin.
Oh shit. One guy B. Tehty se 3-7 siellä. Pitti. He has AK and he shoots fucking fast. Tulee vasemmalta Masu. Ei välttämättä. Mutta kun muut ne on tuolla Aalla. Muut nää tyypit. Se on pakko tulla tästä. Nice right. Vika A long, B long. Ei se oo vika. Vika A. Sneak. Ota T-baseen päin. En katokko, ei se sieltä tuu. Pistä muuten ääni vähän. Pistä. Hai Masu, Avi. Masu, hae Avi. En hae vielä. Ei mut sit kun oot defun. Masu on vaan tiimiin toppinen kun se on defun. Masu mä oon täällä, älä heitä vielä. Mä voin, ei kun älä heitä, koska toi on tossa. Hei Lexi, heitä tolle Please, ML. we need AVP. I was bad machine gun already. To me. So, yeah. Throwing smoke. Laying down smoke. Flashbang. Saanko mä sen alas? En. Mitä vittua? Fire in the hole. Mitä? Throwing flashbang. Deploying flashbang. Oh, lol. Almost shot you. Staying live. Ha. No, sorry. He knifed me fucking B-side. Yksi on siellä. Lexi, Yksi pommi on tuolla, yksi on täällä. no Frank hunttaa se. Siellä on yksi Avi sitten. Aha, -78 in 3. Kerro mulle miten mä en hitannut enempää. Ei tuu. Plantti B. Siellä on S. Mä hävin tällä tavalla. Ei se haittaa, juokse vaan siellä on S. Siitä menet oikealle. Ja sinne suoraan sinne niinku saitelle päin, niin siellä on S. Siitä eteenpäin. Ei sinne. Vasemman. Siellä. Ja sitten vasemmalle. Niin siinä on S. Oota vähän aikaa ja ninja. Ota se AK. Niin kun ne näkee. Sen oikee! in the corner. Oikee! Takana! Juokse defu! Ei sitten! Vittu sä oot riili. No miksi? Vittu sä oot sokee. Siitä näkyy ihan selvästi käet ja jalat ja kaikki siitä sun oikealta. Tästä. Ei vaan siitä, siis se oli siinä niinku oikealla sen pilarin takana. Tätä Eko. Lexi on ainoa kello. No meni jo. No Lexi, heitäks mulle AK, sulla on varaa P50 tai tällä teeseen. Tai et. Heitä nyt please, mä tarvin aseen. No, kiitos. Ota piiskari, mä otan alkuun. Ysh. No niin, Lexi ammu se. Kuka? Lexi ammu Osko. Miksi? Kun se vei sun aseen vähäksi aikaa.
Mulla on AK. Flashbang. Mut se antoi se heti B, takas, kun mä sanoin. B-pitti. Masu se antoi se heti takas, kun mä Bombs sanoin. B, he has AVP. Meikä kävi vaan juoksee tuolta yhden fragin. Throwing smoke. Nää vetää Sortti. seinien läpi. Bombis, oh my god. Sä sanot shortissa, mutta sä et sanonut... Joo, saitilla. Tiedän jo, yksi on tossa. Heveni toi tuosta. Heveni. Ika saitti. Silloin avi, luultavasti. Se on B. Tiedän. Sneak. Laying down smoke. Aivan sä herätit sen huomioon vaan. Voi jo kausti aika. Nyt se kuuli sut. Hyvä. Nice. Good job. Paljon mulla on rahaa? Vittu. Mulla on niin vähän rahaa, kun mä oikeesti... Mä sain 2K, joka on mun mielestä ihan hyvin. Masu, mä pyydän taas droppia, sori. Tää on vikarunin, niin voiko Masu heittää mulle joku asia? Täällä. Heitä tosta Lexin yli. Mä nappaan se tolleen tosta noin. Kiitos, Masu. Olisiko heitä Fausen? Saikko. Olet. Juu, työ. Mä muuten myin sen mun PS forward plane. Juu, mä huomasin. Oi, sori. Tää on muutenkin paljon hienompi tää FT. Deploying flashbang. Vittua nää flashit on. Mulla jumalauta päästään hiiri itseltä tänne. Ampu vähän kovaa vittu. Missä on? B-llä ja A-lla. A-vessois. A-smoketti. A-vessois on 2. A-smoketti. Joo, kuule. Pommi, en tiedä. Sitä ei oo. Pommia ei oo näkynyt. Pommi B. Bombis B. Only got shot. Kaikilla muilla on mora paitsi Oskulla. Vituttaa kannan minne. Niin, mutta semmonen niinku skinny siihen moraan niinku. Leksi mee pommi B. Sortis. Oikee. Vika oli sortis. Osku siitä tulee. Piilon. Pysy siinä. Se tulee sieltä vasemmalta. Pakko tulla. Ei tule. Oikea. Ei tule. Tulee sieltä. Se kiertää. Me pittiin. Älä liiku. Hyppää sinne vastaan. Älä liiku. Se on shortis. Älä liiku. Ei kerkeä juoksee enää aalle. Aina kakkosen sniikka. Lexi! Oisit mennyt sinne pittiin, niin kuin mä sanoin. Niin. Jäi pitänyt ääntä vähän lisää ja kuollut ja... Niin? Ei se olisi kuollut siihen. Nää on jotain tyyliin niin huonoja pelaajia. Ei nää osaa kuunnella. Kyllä nää osaa. No mut ihan sama. Rush B. Tekki. On aina se eka runin pyssy. Klokkikevut. Ostakaa joku flash. Minne meidän piti mennä? B. Mennään B short. Ei, mennään long. Mikä tällä... kumpi se oli? Timo tai toi Byrdeni? Mikä niillä on? Mitkä puhutaan? Byrnerillä olisi... Toisella on M9 bajonetti ja toisella oli joku. Oh shit, heaven. Last one heaven. Toisella oli bajonetti ja toisella oli M9 bajonetti. Olisiko ollut? Joo,
täällä on Bayonet tämä Knight BS tai joku tämmönen. Ja sillä toisella on Bayonet Scorsed. Ei Forest DD patti. Ei vaan Scorsed. No mitä vittu. Ihan vitu hyvä. Lukekaa chatti. Lol. Mä ovnasin tekillä 3. Mä puukotan. Yhden. Aha. Lexi. No. Mitä? Asutaan aalla. Tän aalla. Siis vittu nää ampuu kovaa vittu päitä silloin kun ne on botteina. Go too long. Go too long. Go too long. Go long. Mä sanoin, että Bayonet Scorsed. Play. What the fuck? Mä sanoin, että täällä on Bayonet Scorsed tällä toisella ja toisella MS. Joo, kenellä oli Forest DD patti sitten? Ei kellä. No sit se oli jollain vihulla. Ei kellä vaihdolla on Bayonettia. Diffusing. Oh my god. Why you run with yellow? Oh, shut up. Why? You just go long. Don't play. Can I play alone? Is it right? No. Lexi droppaa mulle joku pyssy. Siis planttii semmosen paikkaan, että sitä ei ite näe. Droppaa mulle Galin Lexi. It's better I mute you. You really go on my nerve. Why you are going to plant somewhere with what you can't see? Why you plan to front of the box and go to bank? You can see the bomb from bank. You fucking silver. Oho, Kiitos. sorry, misclick. Osuit vaan mua yhden armorin verran. Smokepankki. Ei mulla smokeja enää. Siellä on siellä alhaalla, mä tein 28. Lexi hyppää sinne. Pankki. Lexi kato sinne, tiet kyllä sinne. Longilta tulee, tai sieltä shortista. Ja vittu nää ampuu kovaa päitä. Lexi tuo jo ajan pelaamista. Nää ampuu ihan liian kovaa päitä. Käy kepiä, ohtaa. Pidetään eko. Lexi sit puskee sua, sopiiko? Pidetään eko. Eipä oo rahaa ostaa, niin vähän pakko pitää eka. Mennään Go be fast. No stop. Just kill and spray them. Die. Yeah, very good. Lexi ja tuossa Bottomi Silveri on ainoat. On nää silleen vissiin ihan hyviä. Nää vie meitä 300. Niillä on botit, kato. Ei vittu ei. -864. Joo, ja Lexi pöllii se. Väleksi. Mä siihen oven taakse, missä mä olin. Shortti yksi ja siellä edelleen kyllä. Don't strike knife behind you, retard. You fucking... Asu. No. Kuka painaa F2? Leksi tai sen kaveri. Mikä takia Lexi painaa F2, jos joku painaa F1, joku muu painaa F2? Ei sitä ehkä hyötyä, mutta siis silti. Mä painoin ennen. Miksi? Miksi en? Mä haluan tikata. Tuo on huono. Se on parempi kuin minä. Niin, sitten. Joo, ei sitten. GG. Teama. Booking. Sitten. Smoken läpi päähän! Kyllä!
Sanottiko Baletti, että vittu on omat on jotain vittu silvereitä? Ei short. Älä info näille vittu. Infoon, koska mä haluan, että tää kuolee. Tää ei voi Miks? vetää 1v5. Niin, mutta tää vois save AVP. Se AVP ei tee sitä voittamattomia. Siis oikeesti Ei, vituttaa niin, näin, mut kun pelaa kato- soolona. Niin, mutta se vois sitten, niinku sillä olisi, kaikilla olisi ase Enrunilla. Sen takana oli, siinä playgroundilla. Muuten täällä ei oo vissiin muuta kuin Lexillä ja tällä Vyrneellä rahaa ostaa aseet. No, 3000, 4000 melkein mulla. Riippuu paljon me Se saadaan on tästä 600. rahaa. Niin, mutta me saadaan tästä se bonusjuttu. 3200 onko se? Niin no mulla on 0. Mä teen silleen, että mä ostan tekki, kevu ja sitten tän MP7. No mulla ei oo varaa vieläkään. Oot sä Lexi tosissas? Begging you, behind. Eiku begging. I'm begging you, tarkoittaa, että minä annon sinua. Tai pyydän. Älä me! Ai joo, se on Lexi, joka menee tonne tunneliin. No mäkin on tunnelissa. Mitä? Eikö sitä pommia saa siitä? Se tunnelissa on yksi ja portaissa, tulkaa auttaa, No, mulla on meillä ei oo 15 HP. pommia. Mulla on 15 HP, tuo auttaa mua. Meillä ei oo pommia. No koittakaa nyt tappaa se vaan. Mä tapoin yhden. Ei siellä on se, se on vielä siellä, se on vielä siellä. Meillä ei oo pommia. En saa Nyt tunnelikilleer. Mä heittää sitä mulle, mut se meni tonne hyllylle. Sitä saa nähdä hyllylle. Tunnelis miinus 56. Hyvä. Kato nyt. Enää yksi. Kato. Ai, sä Mä saan sen. miten sä et äsken saanut sitä? Oliko se niinku tässä hyllyllä? Oli, se oli siinä hyllyllä. Siinä alimmalla. Mennään B, mennään B. Kalili on ihan OP. Mulla on Kalillis melkein 100 tappaa. Mulla Kalilissa on jotain... en mä tiedä. Mulla on 5. Leksi, mä niin rakastan sua, kun sä heitit mulle tää avi. Mennään, Masu. Mennään B. Aha, tää heitti liikkeestä avikalle yhden alas. Me sanottiin Masu, että me mennään B. Shortista tulee. Mä katon tunnelia. Ai. Sori, että mä blokkaan. Menkää longi, nopee. Aha! Geeman! Siellä on 1B, siellä on 1B. One guy B. Tai ainakin oli, en mä tiedä, Heaveniin tulee toinen. Toinen tulee ehkä Heaveniin. Lähtiin suojattua. Vika Heaveniin. Ei ole. Tulee, se on A-saitilla jossakin. Koska se lähti backuppaa tuolta tunnelin suulta. Mä en silti jää tähän. Joku saa kattoo heveniä. Mä katon tätä ovea. Ai sun shortti. Ei, mä oon surtissa. Mä seivaan. Yes, MVP. Minä ja
asuu aika tiukasti rinnaten. Kyllä mä vielä tuun ohi, saatan. Ei Masusta tulee nyt Maasteri, voin luvata. Jep. No ei mun statsit oo, mulla on MVPt kyllä aika kivasti. Ottakaa pommi. Se meikä on defonnut yli joka ronni pommi. Väleksi. Lol. Mutta mä en kyllä nouse vielä. En minäkään. No olisiko sä... Juu, et nouse. En, koska tää on kuolevat. Sori, mä oon vielä tunneli. Vessoilla. Sori, mä oon vielä tunnelis. Ei, mutta menkää nopeaa. Tunnelista yksi alas. Mä lähden flankkää sitä vikaa. Kato longi, Leksi. Nice. Nice. Good job. Osku, miksi sä oot koko ajan yhden pisteen maailma? Koska mä saan tappoja. Niin mäkin saan tappuja, mutta... Mä sain 2 koulata viime runnilla. Mä sain yhden. Mulla on 6 tonnia massi. Mä asun sun MVPt. No mitä, 6 MVPtä vaan. Go B. Let's go B. Mä asun nousee Maasteri. Älkää kukaan sanoko, jos teidän rankki nousee, niin sit me nähdään se lopussa ja se on hauska. Joo, se on. Ei sitten. Mä joudun avikankaan menee eka. Mä oon täällä. Leksi, ota avi. Long. Taisin mä tietää. Ota avi. En Mikä ota. on P:llä? Eiku A:lla. Tulee tunneli. Ei oo, kun se on tossa shortissa. Ei oo, kun se on tunneli. Tai meni nyt shortin läpi. Ota mun avi. Siinä on mun avi. Älkää sanoko, jos nouset. Älkää sanoko, jos nouset. Ei nousu. Kattokaa minkä mä sain! Asit meni, toi on hieno. Hei, älkää kukaan sanoko, jos älkää sanoko, nähdään lobbyssa sitten. Lol. Älkää sanoko mitään. Älkää sanoko Yeah. rankeista mitään. Kaneki die, remember Kaneki die. We are going to win. Yes. Eiköhän tää episodi, jos tää